tapahtui sitten yksi ammuskelu. Jengi tuli tuolta ja Volkan ja Sheet oli tuossa sisällä ja Volkan alkoi tulittaa ja siinä sitten yhtä ammuttiin vatsaa, toista käteen. Ja sen yhteydessä sitten löytyi tuolta välikatoista tai sisäkatoista konetuliaseita, käsikranaatteja ja kaikkea muuta. Ja siitä on jo vähän reilu 20 vuotta aikaa, mutta edelleenkin näkyy luodinreikiä täällä siitä tulitaistelusta. Moi! Jengiltä oli tullut aika paljon pyyntöjä siitä, että kuvaisin vähän Ruotsissa, joten lähden sitten Ruotsiin kuvaamaan. Jos te tykkäätte näistä videoista, niin laittakaa kanava tilaukseen ja laittakaa myös tykkäyksiä näihin videoihin ja laittakaa jakoon näitä videoita, jotta muutkin pääsee tutustumaan niihin. Ja hei, jos te haluatte, että mä haastattelen jengiä Ruotsissa tai haluatte, että mä kuvaan eri paikoissa Ruotsissa, niin laittakaa kommenttikenttää, ketä te haluaisitte, että mä haastattelen ja mitä paikkoja te haluaisitte, että mä kuvaan siellä. Ja laittakaa kanava tilaukseen ja laittakaa tykkäyksiä näihin videoihin. Ja laittakaa myös jakoon. Ei muuta hei, lähdetään Ruotsiin. No niin, nyt olisi aika sitten kuvata vähän tällä kotikulmilla. Tai entisillä kotikulmilla. Eli tässä on Juvrussa. Ja tuolla takana on tuo pizzeria, mistä mä kerroin myös kirjassa ja monessa muussa paikassa. Eli peruskoulu, jätin sen kesken. Olin silloin jo töissä tässä. Ajoin pimeästi pizza-taksia tässä, toki mopolla. Täällä ympäri Juvruuta. Kuljetin pizzoja. Ja sit kun mä lopetin peruskoulun kesken, niin sitten tulin tänne 3 päiväksi viikossa töihin ja 2 päivänä viikossa piti kuitenkin tehdä jotain ydinaineita, näitä ruotsia ja historiaa ja tämmöistä. Piti mennä kirjoittaa vähän tenttejä, että kuntakin sai jonkunlaisen kuitin siitä, että mä oon käynyt peruskoulun, vaikka en mä oon oikeasti käynyt sitä loppuun. Mut joo, täällä on tämmönen uimala tässä pizzerian yhteydessä, niin täällä me täältä lähden sitten aina kuljettamaan niitä pizzoja. Tänne tuli tilaukset. Tässä, missä on autot, on nyt tämä näytännön kohta. Siitä lähden sitten kuljettamaan ympäri tätä lähiötä. Eli tuosta ovesta tulin ulos. Tässä oli mopo. Laitoin laatikkoon pizzat. Ja sitten lähdin kuljettamaan. Tuossa näette taustalla. On uimalla tässä. Täällä käytiin myös uimassa. Oli paljon isompi silloin kuin nykyään. Ja herää ihan kivoja muistoja. Itse asiassa tossakin kerrostalossa on asunut, mikä on tuossa vieressä. Ja huvittavinta tässä oli se, että kun mä asuin tuossa kerrostalossa, ja sitten tämän pizzerian omistaja oli mun kaveri, niin mä kävin aina tuosta, heräsin aamulla, sitten tulin tänne syömään aamiaista, ja sitten jatkoin tekemään päivän askareita. Sairaanta tässä oli se, että mä siihen aikaan myin aika paljon kokaiinia, joten tuo ravintolan omistaja sekin tykkäsi kolasta, joten aamu lähti sillä liikenteeseen, kun mä tulin tohon. Hän tarjosi mulle aamupalan, mä tarjosin hänelle viivat ja sitten ei muuta kuin päivän askareihin. Eli sellainen sairas tarina, älkää tehkö perässä. Tässä keskellä Juvruuta tämmöiset pienet mestat, te kutsutaan niityksi täällä, ei mitään niittyä ole, mutta
kutsutaan mekin nyt niillä nimillä sitten, niin näillä niityillä kokoonnuttiin, pelattiin jalkapalloa, tehtiin kaikkea kivaa. Nyt on vähän elvyttänyt näitä kanssa, laittanut kuntoon. Jengi pääsee täällä viettää aikaa. Ja ihan kivoja mestoja. Herää paljon muistoja mieleen täältä. Näitä kyllä vieläkään kunnossa on. No niin, nyt ollaan tässä vanhan koulun liikuntahallin edessä. Tuolla itse asiassa oli se koulu, missä kävin, mutta se on purettu ja siihen tehdään rakennuksia. Asuntoja rakennetaan siihen. Tuolla on vähän kerrostaloja alhaalla tai taustalla, missä mäkin on kasvanut. Sori, jos vähän heiluuta kamera. Mulla on mun gimbali mukana täällä Ruotsissa. Ja lokkikin huutelee tuolla. Se toivottaa mut tervetulluksi takas vanhoille kotikulmille. Mennäänpä katsomaan, jos täällä on ovet auki. En usko. Tämä näyttää aika karulta. Katsotaan. Olisi kiva, jos olisi auki. Pääsis sisään kattoo, minkälaista täällä on. Mut ei. Sinne joutuu murtautumaan, jos haluu. Sitä mä oon tehnyt liian paljon täällä nuorena, murtautunut näihin. Vähän joka toiseen liikehuoneistoon. Jälleen kerran sanon, että ei kannata tehdä perässä. Se on huonoa, mitä mä oon tehnyt valitettavasti silloin. Ei kelannut oikein samalla tavalla. Mutta mennään katsomaan, mitä seuraavaksi. Eli äsken mä olin tuolla vanhan liikuntahallin luona. Tuolla, missä oli tuo vanha koulu. Mä oon tässä meidän ostarilla. Tässä oli molempien isojen, tai on edelleenkin molempien isojen kauppojen lastauslaiturit. Ja me tiedettiin, että 6 aamulla tänne tuotiin aina leipää. Aina kaupat avasi vasta 8. Eli ei ollut henkilökuntaa täällä ennen 7. Sitten me tultiin aina Uudenmaissa tänne, pöllittiin tuoreita leipää, pullaa ja kaikkea muuta. Nälkä oli ja sen myötä toimittiin. Väärin, myönnän. Ja nyt mennään täällä ostarilla. Ja täältä sitten molempien liikkeiden takahuoneeseen pääsee. Missä oli joskus aikoinaan suunniteltu, kun nämä meni 8 kiinni molemmat, niin et olisi ryöstänyt molemmat, kun ne tulee täältä ulos. Nyt olisi ollut pieni tiimi, sitten nippuun vaan, sitten tonne sisään, tyhjentää heidän kassakaapit. On sitä ollut sairas kyllä, on sitä ollut sairas. Toivottavasti saatte tämän reissun aikana jotain myös hyviä uutisia muuta kuin pelkästään, tai hyviä klippejä. Muuta kuin näitä rikosten suunnitteluita tai toteutuneita rikoksia. Mutta koska on true crime aiheinen video, niin mennään jonkun verran myös sillä. No niin, nyt ollaan tässä Café M:n ulkopuolella. Nyt on klassikko, vanha ravintola. Ja meillä oli toinen ravintola toisella puolella, vastapäällä pizzeria. Ja silloin sanottiin tämän ravintolan omistajalle, että joko me ostetaan hänet tai hän ostaa meidät. Siis me ostetaan joko hänen ravintolaan tai hän ostaa meidän ravintolaan. Ja hän ei suostunut siihen, joten silloin Volkan palkkasyöjen jätkän ajamaan sisään näistä ovista. Sitten kaataa bensaa tähän ja sytyttää tulee. Koko puol sentrumi oli sitten, tai puol keskustaa tästä. Tai siis puol ostaria oli tulessa sitten. Se oli ihan paskaa, mutta sen myötä kaikki asiakkaat tuli meille. Mutta se oli niin sitkeä se äijä, että kesti vuosi. Se rakensi tämän uudelleen, avasi tämän uudelleen. No sehän loppui sitten siihen, että joku murtautui tähän taas meidän pyynnöstä. Ja
sijoitti pommin tonne ja sitten räjäytti tota puolta sitä ravintolaa. Sen jälkeen se sitten antoi periksi. Ja sitten menikin niin, että meidän tota ravintolassa tuolta vastapäätä löytyi konetuliaseita, käsikranaatteja ja vähän kaikkea, niin me menetettiin noin viinaoikeudet, joita ei se ollut sen jälkeen minkään arvoinen. Sitten me myytiin vaan pois, jatkettiin matkaa. Eli semmoinen tarina tästä Café M. Eli tämä, mikä on tässä nykyään Alibaba Grill, se oli silloin pizzeria Leila, se oli meidän hallussa. Ja mä voin kertoa sen takeoverista myöhemmin, miten me saatiin se haltuun. Esikä ollut millään kivällä tavalla, se oli sitä elämää. Ja tässä itse asiassa tapahtui sitten yksi ammuskelu. Jengi tuli tuolta ja Volkan ja Sheet oli tuossa sisällä ja Volkan alkoi tulittaa ja siinä sitten yhtä ammuttiin vatsaa, toista käteen. Ja sen yhteydessä sitten löytyi tuolta välikatoista tai sisäkatoista konetuliaseita, käsikranaatteja ja kaikkea muuta. Ja siitä on jo vähän reilu 20 vuotta aikaa, mutta edelleenkin näkyy luodinreikiä täällä siitä tulitaistelusta. Eli tossa edelleen näkyy, näettekö se luodinreikä siinä? Siitä meidän tulitaistelusta täällä. No, nyt voidaan myös katsoa Tanta kuuluisa Jubrun suora. Tässä silloin, kun me oltiin nuorempana, niin vanhemmat gangsterit ja rikolliset ajoivat tuossa prätkillä hienoilla autolla edes takaisin. Kilpaili prätkillä ja autolla, veti tässä edes takaisin ja näytti meille nuorempana, ketkä on kovimmat jätkät. Meihän oli sitten pakko ottaa mallia tietenkin heistä ja tehdä vaan kat kauheammin. Eli hankittiin paremmat prätkät ja paremmat taulut ja vetettiin pahemmin vaan sellaista. Tänne on rakennettu paljon uusia kerrostaloja. Oli silloin, kun mä asuin täällä, että oli noin 15 000 asukkaan lähiö. En tiedä mikä kokoinen. Tai siis kokonen. En tiedä, monta asukasta täällä on tänään, nykypäivänä. Mutta huomattavasti vielä enemmän. Täällä on enemmän näitä kerrostaloja rakennettu tänne. Näyttää vaan siltä, että rakentaa entistä enemmän koko ajan. Ihan kiva pyöriä täällä. Mutta en ole varma enää, haluaisinko asua täällä nykypäivänä. Eli nyt ollaan ihan tämän talon takapihalla, jossa mä silloin vietin suuri osa lapsuudestani. Tätä parkkihallia ei silloin ollut. Tämä mun oikeapuolinen rakennus, niin se oli silloin tämäkin kerrostalo. Tai itse asiassa nämä kerrostalot tässä on uusia, niitä ei ollut silloin. Nämä vanhat kerrostalot, missä mäkin kasvoin. Ne oli, ja niitä nyt remontoidaan. On huputettu ja varmaan julkisivuremontti meneillään. Onhan se aikakin. Nyt mulla soi puhelin, joten pitää vastata siihen. Moi. No niin, pääsin tähän mun vanhaan asuinrappuun. Tällainen hissi. Katsotaan. Mä menen neloskerrokselle, missä mä asuin. Katsotaan millaista tän näyttää. Tossa silloin asuin. Ja nyt pitää hetken tässä venata. Tulee paljon muistoja mieleen. Tossa ton oven kautta, tai ton oven läpi silloin tuli se mies, joka pahoinpiteli mun äitiä silmien edessä.
Eli toi vedettiin ihan paskaksi, ihan riekaleeksi toi ovi. Sitten se tuli sisään, hakkas mun mutsin veriseksi siinä. Ja sitten tuli jossain vaiheessa aivan liian myöhään poliisit ja ambulanssi. Ja muistan, että tässä porttikäytössä silloin tuli mun isoveli ja hänen kaveri just siihen aikaan. Eivät päässeet sisään, poliisit esti heidät. Ja varmaan oli sen äijän tuuri. Se oli silloin raudoissa tuolla asunnossa. Mutta herää joo. Helvetinmoiset muistut tästäkin. Noissa rappusissa istuttiin kavereiden kanssa. Vietettiin aikaa. Hengailtiin vaan. Itse asiassa tässä rappukäytössä mä nyt käyn varmaan 20 vuoteen. Ei mä lauta, että tuntuu pienet. On tämä ainakin siistimpi kuin nyt, tai silloin. Teitä ei edelleenkään mikään kiva paikka. Yläkerrassa 7 asuu yksi perhe ja heidän isä siinä perheessä lusi murhasta Volkanin isän kanssa. Ja heidän lapsille, joilla meni hyvin ja joilla meni vähän huonommin, voin kertoa siitä sitten myöhemmin. Tämmönen käynti tässä. Kato, mikä hieno taideteoskin täällä rapussa on. Näkyykö tuossa taustalla? Noin. Tässä sitä nyt kävellään, tässä samalla pihalla. Silloin leikittiin. Eli tuossa takana olevassa kerrostalossa asuin minä. Sitten tässä viereisessä kerrostalossa asui Volkan. Eli rappukäytävät oli näin 15 metrin päästä toisistaan. Leikittiin näillä samoilla pihoilla. Meidän perheet oli ystäviä. Ja oltiin parhaita ystäviä silloin. Hän asui tuolla ylhäällä 7. Asun tuolla ylhäällä 4. Traagisesti sitten tapahtui. Tai päättyy miten päättyy. Traagisesti se on ikävä. Tässä vaan näkee sen, kuinka läheisiä voi olla, niin mikä rikollinen maailma voi viedä sitten mennessään. Ja mitä siellä pitää ottaa huomioon, kun se siihen lähtee. Se on sairas maailma. Älkää lähtikö siihen. Tää on Jugru. Tässä tullaan kohta yhteen risteykseen. Ja mä muistan ensimmäinen semmoinen murha, mikä jollain tavalla herätti tätä Jugroa yhteiskuntaa täällä. Tapahtui just tässä. Eli yksi eteläamerikkalainen hakkas ja sitten puukotti yhden äijän kuoliaksi tässä keskellä päivää. Veti se ihan paskaksi. Ja mä asuin tuolla 100 metrin päässä tai 50 metrin päässä itseasiassa. Tuossa kerrostalosta ulkona, tai tuolla takana. Soli meteli taustalla. Täällä rakentaa kaikki. Ikäviä tapahtumia täällä on asia tapahtunut. Semmosta ne lähiöt on. Tässä oli hauskaa. Tää on siis tämmönen Pressbyrån, paikallinen R-kioski. Tämä omisti yksi saksalainen. Ja jotkut oli tehnyt murtoja sinne aikaisemmin. Sitten se laittoi ison kyltin tuohon ovelle ja kirjoitti siihen, että mä maksan 50 000 ruunua, 5000 euroa siis palkkiota heille, jotka paljastaa, ketä murhan on tehnyt. Ketä paljastaa, ketä murron on tehnyt, jotta ei siksi, että hän voi
ilmoittaa sitä poliisille, vaan siksi, että hän voi ottaa rosvot kiinni itse. Hän näytti aina tuossa sitten asetta mullekin, kun mä kävin sen luukulla ostamassa jotain, niin halusi aina pullistella sille. Oli hurja äijä. Eli sellaisia liikehuoneiston omistajia täällä. Ja tässä me ollaan. Jubruun asemalla. Mennäänpä katsoa, mihinkä täältä päästään. Täällä nyt ollaan. Jubruun asemalla. Tuosta oli yksi juna menossa Westerhaningen päin. Mä lähden tästä keskustan suuntaan, mutta mennään vastakkaiseen suuntaan. Tämäkin on kunnostautunut. Aikaisemmin oli vähän källysemmät nämä junat. Nyt on paljon paremmat. Siistimmät. Ja noin. Maksujärjestelmä on myös muuttunut vähän. Me aikaisemmin käveltiin vaan välinpitämättömästi ohi noista, eikä maksettu. Nyt ei pääse niin helpolla kävelemään ohikaan, vaan vähän niin kuin pakotettu, että tuosta on lippu. Kehitys on mennyt kaikissa asioissa eteenpäin. Varmaan sitten jotkut keksii keinoja, miten matkustaa pummilla täällä kanssa. Tässä kohdassa mä ja mun kaveri Juel matkustettiin tuon junan ulkopuolelle. Roikuttiin siis siinä tässä vaan tämän laiturin ajan. Ajateltiin semmoinen 10-15 metriä pientä hupia. Roikuttiin junan ulkopuolella, sitten mä hyppäsin pois ajoissa ja hän hyppäsi vähän myöhemmin ja valitettavasti tippui tonne näille raiteille. Ja menetti toisensa jalkaansa. Ja kyllä säilyi hengissä. Siitäkin mä oon kertonut kirjassa tässä tapauksessa, niin käykää kuuntelemassa sitä tai lukemassa sen. Se oli kyllä kauhea tapahtuma. Joo, ei ollut kiva ollenkaan. Tuolla taustalla näkyy noin kerrostalot, missä vietin suuri osa lapsuudestani. Noin, nyt sanotaan tällä kertaa Jubrulle moikka. Oli kiva taas käydä. Nyt aika siirtyy seuraaviin seikkailuun.